Sinä turpa paska. Mitä hitaammin tippuu, sen parempaa tulee. Ruokeli tätä elämää! Auttakaa! Mitä me ollaan? Paska haittaa! Mitä meille kuuluu? Lisä on oiva piilo tämä vähäveristen planeetta. Lako onnea epäilen vahvasti. Kaikki muut saivat sudenpentumerkin geologiasta paitsi hän. Sulotan sui. Sieltähän tulee! Sulo on tänään selvästi nopeampi, sillä hänellä on vähemmän lastia. Melkein yhtä paljon kuin eilen. Joku heimo, sinä sitten olet tosi fiksu.